Vaasan Sportin päävalmentaja Risto Duffa. Uusi kausi on aivan oven takana, mutta summataan hieman tuota harjoituskautta. Kuinka tyytyväinen olet Sportin harjoituskauteen? No lähinnä on tyytyväinen siihen, että se on ohi. Että kyllähän tässä on jo pitkään odotettu, että päästäisiin niin pisteistä pelaamaan. No minkälaisia eväitä tuolta harjoituskaudelta jäi nyt tähän liigan alkuun? No kyllä meillä oli siinä selvät suunnitelmat, miten me peliä viedään eteenpäin ja saadaan niin perusrunko kuntoon. Ja kyllä me siinä aika hyvin onnistuttiin. Että tuo viimeinen viikkohan oli vähän hankala, koska oli niin paljon pelaajia niin kuin siitä parhaasta kokoonpanosta pois, mutta toisaalta sit siitäkin jäi hyvä maku, että saatiin antaa nuorille pojille taas vähän lisää makua siitä, mitä tuo liigakiekko on. No tänään uusi pelaajajulkistus Miro Nalli tulee hyökkäykseen vahvistamaan Sportin joukkuetta. Minkälaisia odotuksia luot Mirolle? Miro on vähän semmoinen sveitsiläislinkkari profiililta, että kaikki käy, että kyllä me tarvittiin tohon ihan peruspeliä tukeen voittaan pelaajia, mutta hän on energinen poika ja sitä kautta niin hyvä lisä kyllä meidän ryhmään. No onko Sportin joukkue nyt tässä vai voidaanko vielä odottaa uusia pelaajia? Ammattilaisjoukkue on elää ammattilaisjoukkueen arkea, että kaikki on aina mahdollista, mutta kyllä mä nyt ihan tyytyväinen tällä, millä nyt startataan. Että vähän pienihän tuo meidän ryhmä niin kuin lukumääräisesti on, mutta toivotaan, että terveyttä riittää. No minkälainen Sport sitten nähdään tulevalla liigakaudella? Minkälaisia tavoitteita joukkue on kaudelle asettanut? No joukkueen kanssa viime viikon lopulla oli tuossa tavoitteesta puhetta ja kyllä me lähdetään hakemaan kaikkia aikojen pisteennätystä, mitä Sportti on liigassa pystynyt ottaa. Että toissa vuodelta on se edellinen ennätys 1,38 pistettä ja nyt lähdetään tavoittelemaan sitä 1,5 pistettä per ottelu. Että se on kova tavoite tämän vuoden kovassa liigassa, mutta kyllä myös tiedetään, että hyvin onnistumalla niin siihen on mahdollisuus. No minkälaisia vahvuuksia joukkueesta löytyy, jos verrataan muihin liigajoukkueisiin? No en mä tiedä, kun ei ole kaikkia muita liigajoukkueita nähnyt, mutta jos verrataan meihin aikaisempiin, niin nyt mitä tälle vuodelle haettiinkin, että meillä olisi selvä keihään kärki tässä näin. Ja mun mielestä tuohon Holmström, Lööke ja Jalmarsson, niin siihen ketjuun on ladattu ne odotukset ja erittäin hyvältä näyttää näin harjoituspelien perusteella. No minkälaisia terveisiä vielä faneille haluaisit tässä alkavan kauden kynnyksellä lähettää? No, erikoisterveiset siitä, että mihin viime vuosi lopetettiin, niin se oli aikamoinen experience kaikille läsnä olleille. Ja tarkoitan sitä viimeistä ottelua. Ja siitä kun lähdetään ponnistelemaan eteenpäin, niin pystytään takaamaan se uniikki ja ainutlaatuinen fiilis, mikä tänne halli on saatu porukalla aikaiseksi. Rohkeasti kohti maalia. Näin se tehdään. Kiitos. Kiitos.